Viimeisen 20 vuoden aikana on syntynyt täysin uniikki L-sukupolvi, joka ei edes tiedä Suomea ilman linukkaa. Ensimmäiset tutkimukset lajikäyttäytymisestä ovat osoittaneet, että L-sukupolvi on viisasta väkeä. Ja siksi tutkijana tämä observointi on tärkeää tehdä kenenkään huomaamatta. Moikka! Olisiks mä voinut olla avuksi? Alioyksilö! Näistä voisi olla sulle apua. Totta kai mä huomaan, että joku zoomailee mua kiikareilla pari metrin päästä. Mutta meidän käy niin erilaisia asiakkaita ja onhan meidän työporukkakin tosi monimuotoinen. Mikä ihmeen L-sukupolvi? L-sukupolvi haastaa itseään ja muita olemaan joka päivä hieman parempia. He vihaavat tylsyyttä, tykkäävät toiminnasta ja haluavat kivaa työelämää. True. L-sukupolvihan koostuu tietenkin niistä henkilöistä, jotka ovat syntyneet 29.8.2002 jälkeen. Vastuullisuusasiat ovat tulleet heille äidinmaidossa ja he olettavat, ettei ruokakaupoissa ole peliautomaatteja tai virikehäkkikananmunia. Mieletöntä! No niin, katso kameraan. 20 vuotta! Tuliks hyvä? No tuli! Wir suchen dich! You're sucking what? Te ootte ne Lidlin yli 20 vuotta olleet. Kyllä, se oli sitä aikaa. Nykyisin on moderni meininki. Silloin kaikki miettii, että kuka ihme edes haluaa töihin Lidlille. No miksi te tulitte? No, ehkä se on kivempi olla semmoinen ilkikurinen pikkuveli ennen kuin vastuullinen esikoinen. Eikö me olla vastuullisia? Ollaan, ja siksi mäkin oon täällä. Eka hiilineutraali ketju. Was hat sie gesagt? Hiilineutraali. Ikä on vaan numero. Kyllä minäkin kuulun L-sukupolveen. Sehän on vaan mielentila. Kysykää vaikka asiakkailta. Hei, anteeksi. Olisiko teillä hetki aikaa puhua L-sukupolvesta? Joo, kyllä meidän pojat on tätä L-sukupolvea. Ja kovasti toivon, että heistä tulee lidliläisiä. Mä voin olla päivänä. No, voit olla vaikka molempia.